Tervetuloa tämän kevään toisiksi viimeisempään Medusa TV:n lähetykseen. Tänään jutellaan kamppailulajeista ja potkitaan ja hutkitaan niin maan huiman paljon. Ja mukana myös totta kai Vilma ja jakson lopussa Lyhäri. Mutta ensimmäisenä lähdetään katsomaan dokumenttiaiheena kamppailulajit. Kaikki alkoi siitä, kun veljen kanssa tapeltiin paljon pienenä keskenään ja vedettiin lapasilla kirjaimellisesti toisiamme turpaan. Ukko ei jaksanut katsella sitä, kun aina oli nenät verillä, niin se osti meille nyrkkeilyhanskat. Siitä itse asiassa lähti niin sanottu kamppailuura käyntiin ja sen jälkeen niillä vedettiin toisiamme lättyyn ja oli sellainen pieni kokoinen, niin päätin, että kyllähän mun tuo veli pitää peitota, niin menin sitten karatekurssille siinä. Äiti ei ollut kovin innoissaan tästä meidän jatkuvasta kähinästä muutenkaan. Mutta se ajatteli asian niin, että ehkä se on parempaa, että se toinen veljes tappelee jossain muualla kuin sen oman veljensä kanssa. Siinä mielessä karatekurssi oli ihan hyvä ajatus. Olen harrastanut karatea, taekwondoa, jujutsua, potkunyrkkeilyä, tainyrkkeilyä, shoot fighting, eskrima, krav maga, jeet kune do, brasilian jiu-jitsu, lukkopaini, vapaaottelu. Taitaa olla vielä judoa ja muutama muukin laji, mitä on tullut kokeiltua. Tällä hetkellä en enää harrasta mitään muuta, että ei aika riitä mihinkään muuhun kamppailulajien harrastamiseen. Kyllä se aina jännittää kehään astuminen, että ei sellaista kaveria olekaan, jota se ei jännitä. Itselle ei hirveästi enää tavoitteita oman harjoittelun suhteen ole, kunhan pysyy kunnossa, mutta omat oppilaat niin pitäisi saada hyvälle perustasolle pystypainissa ja mattokamppailussa. Se olisi se tärkein asia, mitä omissa tavoitteissa olisi. Kamppailulajit on mulle elämäntapa. Ja tervetuloa takaisin studioon.
Meillä on täällä vieraana Markku Tapiola ja ihan oikea ninja Japanian maalta. Tervetuloa vaan vieraille. Kiitos, kiitos. Markku, sä oot jujutsu-valmentajana Stronghold-salilla ja samalla myös Gracie Barra Finland Oyn toimitusjohtaja ja pääomistaja. Mitenkäs se nyt tolla lailla noin vahvasti oot tuohon harrastukseen päätynyt? No se oikeastaan alkoi tuossa noin nuorena kollina toi kiinnostus kamppailulajeihin aika paljon samalla tapaa kuin monella muullakin. Eli ihan oikeastaan elokuvien kautta. Niin tykkäsin katsoa tosi paljon kamppailuleffoja ja paljon ihannoin sitten niissä olevia sankareita sun muuta. On sitten semmoinen luonne, että jos jostain tykkään tai jotain ihannoin, niin mieluusti haluan sitten tehdä sitä myös sitten. Ja aikoinaan silloin tuli sitten päädyttyä niin paikalliselle judosalille treenaamaan. Siitä se taival oikeastaan sitten alkoi. Että sen jälkeen koko elämän harrastanut kamppailua ei jossain muodossa. Milloin sä päätit, että niin kun sä rupeat pyörittämään tämmöistä omaa salihommaa ja niin kun oot vahvasti mukana, että mikä johti siihen? Se ajatus oikeastaan muodostui tuossa varmaan 5 vuotta sitten. Ja se tuli oikeastaan sen kautta, että tuli sen verran vahvemmin omistauduttua vielä tähän treenaamiselle. Ja tärkeimpään elementtiin siinä ehkä oli tämä mun nykyinen päälaji, eli brasilialainen jujutsu. Ja laji iski niin kovasti omaan sydämeen, se oli ehdottomasti niin kuin omalle kohdalle se kaikista mieluisin laji, mitä on ikinä kokeillut. Sen takia, että harjoittelu pystyy olemaan koko aika, pystyy menemään niin sanotusti täydellä teholla ilman semmoista hirveän pahaa loukkaantumisriskiä. Eli kysymys on siitä, että niin kuin varmaan myöhemmin käsitellään, niin kuristellaan, lukotellaan kaveria, niin siinä kuitenkin taputetaan aina ennen kuin mitään tapahtuu, niin kuin ei tule minkäännäköisiä iskuja, niin ei ala matikka tökkimään sitten niin pahasti. Niin sen kautta, kun pystyi sitten niin kuin tämmöistä lajia treenaamaan täysillä ja pystyi kisaamaan, niin alkoi omistautua enemmän ja enemmän. Siinä sitten alkoi tulee oikeastaan enemmänkin ajallisesti vastaan nämä kaikki treenitilat sun muut, että ei pystynyt treenaamaan niin paljon kuin olisi halunnut. Pystytkö vähän avaamaan, että mitä tämä niin brasilialainen niin käytännössä on? No brasilialainen jujutsu on semmoinen pikkasen alle 100 vuotta sitten kehitetty laji, joka oikeastaan lähti siitä, että yksi tämmöinen judon kehittäjä Igor Kanon oppilas matkusti Brasiliaan ja tämmöinen Gracie-perhe teki hänelle sitten palveluksen ja hän sitten vastapalveluksena niin halusi opettaa tämän perheen patriarkan pojille sitten tätä judoa, jota silloin vielä jujutsuksi kutsuttiin. Se ei ollut niin eriytynyt tästä kantaisästään. Tämä Gracie-perhe lähti sitten kehittämään sitä eteenpäin ja itse asiassa aika brutaalisti laittamaan lehteen vaikka ilmoituksia, että haluatko turpaan, tuu satama tälle ja tälle, niin katsotaan. Ja tämä Carlos Gracie oli hyvin pieni mies. Niin hän sitten siellä alkoi valikoimaan tekniikoita, mitkä hän katsoi, että hänen mielestään toimia. Pääsuunnaksi hän valitsi sen, että pienemmän vastustaan on aina paras viedä kaveri mattoon, jolloin sitten tämä niin kuin koko- ja voimaero tasoittuu. Ja sitten siellä matossa pyrkii lukottamaan ja kuristamaan tämä kaveri. Ja tästä tuli se pääpointti, eli viedään kaveri mattoon ja kuristetaan ja lukotetaan hänet. Ei rikota omia raajoja sillä, että lyödään mahdollisesti huti tai liian kovaa kehon osaa tai muuallekaan, vaan niin kuin, että jokainen ihminen tottelee sitä, kun verta ei enää kierrä aivoihin. Mitäs kaikkia muita lajeja sä oot sitten harrastanut kautta kokeilla? No oikeastaan mieluummin luettelin niitä, mitä on yhtään sen aktiivisemmin treenannut, eli toisin sanoen judoa, aikidoa, thai-boxingia, vapaa-ottelua ja brasilialaista jujitsua. Meillä nyt, kun tässä studiossa on tämä meidän ninjamme, niin olisiko mahdollista jotain tämmöistä pientä esimerkkiä tai tämmöistä? Joo, oikeastaan voi lähteä vaikka siitä, että Stronghold Gym tarjoaa niin kuin palveluina kaiken näköisiä kamppailulajeja, joista nyt mainitaan esimerkiksi brasilialainen jujutsu, vapaa-ottelu, aikido ja nyt sitten uusimpaan tulokkaan kung fu, mihin palataan sitten varmaan myöhemmin. Mutta vapaa-ottelusta oikeastaan on hyvä lähteä sen takia, että se summaa nämä kaikki lajit yhteen, koska vapaa-ottelu kisaaminen sallii hyvin monipuolisesti, melkein oikeastaan kaiken, mikä on missään lajissa sallittu. Niin lähdetään oikeastaan käsittelemään siitä, mitä kaikkea vapaa-ottelu käsittelee, eli toisin sanottuna, jos ninja vaikka näyttää nyrkkeilyn lyöntejä. Oi. On se taitava ninja. On se. Thai-boxingia. Eli siinä polvet, potkut, En laittaisi päätäni tuohon väliin kyllä. Ei sinne ei kannatakaan mennä. Ja sen jälkeen sitten
nyt niin ei valitettavasti ottanut kaveria mukaan sieltä Japanian maalta, mutta näytetään kuitenkin, niin monesti sitten vapauttelussa lähdetään myöskin menemään tähän mattoon, eli brassijoitsun osa-alueelle, eli mahdollisesti shoottaamalla, eli syöksymällä kaverin jalkoihin, nostamalla ja heittämällä maahan, tai ihan perinteisellä judomaisemman lonkkaheitolla, ja niin edespäin. Eli yhdistyy kaikki nyrkkeily, thai-boxing, potkunyrkkeily, grekopaini, judo, brassijutsu, kaikki nämä yhdistyy vapauttelussa. Siinä tuli oikeastaan summattua paljolti. No, mitäs kaikkia palveluja ja treenimahdollisuuksia siellä Strongholdilla sitten on? Äsken luettelemani kamppailulajit on mahdollisuutena. Ja sen lisäksi meillä on kattava punttisali, aika paljon keskittyy kuitenkin vapaisiin painoihin, että laitteita on niin paljon. Mutta että painot ei lopu kyllä kesken, sen voin taata. Että koska ei tarvitse tulla sanomaan, että nyt loppu kiekot kesken. Sen lisäksi kahvakuulaa ja sitten toiminnallista harjoittelua, eli paremmalta nimeltään crossfittinä tunnettiin, mutta nyt tämä varmaan maksoi mulle omaisuuden ja sanoa toi asia. Eli me ei tarjota crossfittiä siis, mutta toiminnallista harjoittelua muistuttaa sitä. Ja sen lisäksi, mikä siinä on ehkä tärkein ominaisuus ja tärkein perustamisperiaate tälle salille, minkä takia laitoin, niin tosiaan kunnallisissa tiloissa tuli vastaan sitten tämä harjoitteluaikojen puute. Eli monesti tilat oli varattu jostain aamu 8 ilta 4 aina kouluille, ja itse kuitenkin täällä seudulla koulut käynnä tiedän, että esimerkiksi tatami ei ole kovinkaan aktiivisessa käytössä kouluilla. Ja tiesin, että se seisoo siellä tyhjänä, mutta estettiin silti kuitenkin tämä näin tilojen varaaminen omaan käyttöön, koska ne on varattu kouluille yksinkertaisesti, että ei käy, koska se ei käy. Ja tämä alkoi haittaamaan omaa harjoittelua siinä määrin, että sen takia päätin sitten, että nyt pistetään tämmöinen sali pystyyn, niin meille pystyy hakemaan kortin ja arkisin ollaan aamu 6 ilta 10, pystyt sillä kortilla pääsemään sisään ja viikonloppuisin aamu 8 ilta 8. Eli toisaalta, jos haluat täyspäiväisesti treenata, oli sitten kysymys salista tai kamppailusta, niin sulla on mahdollisuus siihen, sulle löytyy ne tilat. Onko brassijujutsu sitten enemmän kilpailullista vai itsepuolustukseen soveltuvaa? Itsepuolustuskeskustelu on semmoinen, mitä me ei saataisi käsitelty edes 2 paikassa, ja ottakaa tähän vielä joku toinen asiantuntija, niin saadaan oikeasti ihan riita aikaiseksi, mutta kysymys on kuitenkin siitä, että täysiä vastustelevaa kaveria vastaan pyritään toteuttamaan omaan tahtoaan. Eli toteutuuko tämä asia sitten, jos sä käytät näitä asioita puolustaaksesi itseäsi? Totta kai jossain määrin, mutta puhtaasti itsepuolustuksellisessa lajissa otetaan paljon enemmän vielä huomioon totta kai sitä, että monta vastustajaa on +1 sääntö, onko veistä, minkälainen alusta, kaikki tämmöinen. Mutta itse turvallisuusalalla noin 6 vuotta olleena voin sanoa, niin toimii erittäin hyvin tämmöisissä voimankäyttö- ja itsepuolustustilanteessa, mutta on kiistanalainen keskustelu. Sanotaan, se keskittyy ehkä tämmöiseen kisaamiseen kuitenkin tietyllä tavalla enemmän. Kaikkien ei ole pakko mennä kisailemaan, mutta jokaisessa treenissä sparrataan kavereiden kanssa. Eli... Joo, ja jatketaan tästä ihan hetken kuluttua, mutta nyt mennään katsomaan uusi ja toisiksi viimeinen Vilma-jakso, ja ei voi vaan arvata, että mitä siellä tapahtuu. Nyt mennään jännäksi muuten. Hei sisko, eikö olisi aika herätä? Taisi olla aikamoinen tälli tippua sen pelastusmoduulin mukana maahan asti. Tiesit sä, että kaikki luulee sun olevan murhaaja? Miltäs nyt tuntuu olla se suosikkityttö? Kuka sä oot? Minäpä kerron sinulle tarinan, tyhmä tyttö. Olipa kerran valtion arvostetuin agentti. Hänellä oli kaunis vaimo, joka kohtasi loppunsa autokolarissa. Tämä agentti rakasti vaimoaan niin, että halusi luoda hänestä elävän kopion. Vaimo kloonattiin Sigman salaisessa laboratoriossa valtion kulissien takana. Me 2 olemme heijastusta Kaaren rakkaimmasta. Meidät pantiin erilleen ja meistä kasvatettiin identiteetittömiä agentteja. Mutta jostain syystä sinä vetosit Kaarleen enemmän. Sait kaiken huomion ja minut jätettiin yksin. Minut jätettiin taka-alle. Mikä tekee sinusta minua paremman?
Jos vaan Kaarle olisi täällä ja tietäisi tästä. Kuule, Kaarle tietää vain miltä tuntuu tulla kuristetuksi oman luomuksensa toimesta. Fight! Huaa! Ja takaisin studioon. No niin, mä jätin tuohon itsepuolustukseen, niin miten sitten jos meillä on tämmönen tosi kova prassijujutsu-kaveri siinä kehän toisella puolella tai kadulla. Ja se on semmonen hintelä, mutta se tosiaan osaa sen lajia, se on lyhyt ja kapone. Ja sitten on semmonen hillitön jättilä, ne on oikein semmonen järkele, kauhean isot lihakset ja kaikki mahdollinen, mutta sillä ei ole kamppailua taustaa. Niin kun mä ainakin itse monesti jotkut jätkät sanonut mulle, että hei kyllä aina iso koolla voitetaan. Että se on massa, mikä ratkaisee. Niin onks näin? Ei. No niin. Onko tämä käsitelty? Mä sanoin sen aina kavereille. No niin, se tuli se. Toivottavasti kaverit katso tällä hetkellä. Eli... Joo, no siis asia ei ole tietysti ihan täysin yksiselitteinen, että voidaan katsoa, että kamppailutilanteessa vaikuttaa 2 eri asiaa ja ne on tekniikka ja voima. Ja. Ja sitten jos katsotaan, että sanotaan, että on pienempi kaveri, jolla on tämän verran enemmän tekniikkaa kuin toisella, ja se toinen on kuitenkin näin paljon voimakkaampi, niin se ei välttämättä sitten vielä ratkaise tekniikkaa. Sitten pitäisi tekniikkaa jonkun verran roimasti olla enemmän. Et jos se on edelliseltä peruskurssilta just valmistautunut ja seuraavalta peruskurssilta tulee maailmanluokan painonnostoa, niin voi olla, että vieläkin on vähän helisemässä. Mutta siinä vaiheessa, kun se oikeasti alat ole edistynyt lajissa, niin se koko lakkaa olemasta niin kuin mikä painoarvollinen asia siinä kamppailussa sen jälkeen. Eli sanotaan täysin osaamaton kaveri, olkoon tahansa kuinka vahva, ja sitten taas kaveri, joka ymmärtää kamppailullisesti asioista, niin kyllä tulee voittamaan tämän tilanteen. Mutta totta kai jokainen tilanne on yksittäinen, kuinka yllätyksellinen se on ja niin edespäin. Et jos me on tuolla kauppakeskus veturissa kävelemässä, niin varmasti joku pääsee yllättämään, jos tulee takaraivoon lyömään pesäpallomalla, koska en olettanut sen tapahtumaan. Tiedätkö, että onko se urbaania legendaa vaan sen, että jos tämmöinen mustavyö karateka vaikka puolustaa itseään ja pahoinpitelee vastustajan, niin saako se oikeasti kovennetun sakkotuomion sillä? Kyllä nämä pääasiallisesti on ihan urbaania legendaa, nämä kovennetut tuomiot ja niin edespäin. Että sanotaan, että sitä monesti katsotaan kuitenkin. En ole kokenut vielä sitä missään tapauksissa, mitä on kuullut sitten tutulta kavereilta tai omakohtaisesti, niin että kamppailu katsottaisiin koskaan kovin hyvällä. Sanotaan, että sä teet jotain, missä kaverille ei käy mitään, mutta aiheutuu kipua. Laitat hänet vaikka ahkun lukkoon ja hän sitten tästä, totta kai siis itsepuolustusmielessä, että hän käy päälle ja laitat hänet johonkin lukkoon, mutta hän sitten siitä mielensä pahoittaneena menee tekemään juttu, niin monesti katsotaan ehkä vähän pahalla, että no sun olisi pitänyt kevyemmin keinoin mennä, kun olet harrastanut näin paljon. Ja sitten taas jos koetat kääntää sen asian niin päin, että minä kyllä tiesin mitä tein, koska olen harrastanut näin paljon, niin se ei monesti mene sitten läpi. Että mieluummin on siellä sitten ihan hissukseen näistä asioista. Aikaisemmin mainit, että teillä oli tullut uutena tämä Kung Fu, eikö niin? Joo, kyllä. Joo, meillä on nyt ihan uusimpaan tulokkaana tämä Wing Chun Kung Fu, jota Mika Syrjänen ja Antti Relander vetää sitten tuolla Strongholdsilla. Että ollaan aloittelemassa semmoista toimintaa vähänään päästä. Ei vielä ihan täysin lyöty lukkoon, niin aloitetaan peruskurssit myöskin tämän tiimoilta. Olisiko pientä esimerkkiä mallia, että mitä tämä niinku sisältää ja mikä tämä on idea? Kysyitkin. Kato, itse asiassa tämä meidän Ninja on oikein tämmöinen Kung Fu-ekspertti, että se on oikeastaan hänen niinku leipälajinsa, niin hän voi oikeastaan nyt esitellä tätä näin Kung Fu liikkumista. Eli se, mikä Wing Chun Kung Fulla on hyvin ominaista, niin on tämä tämmöinen niin sanottu puolietäisyys, eli että ei olla ihan potkunyrkkeilyetäisyydellä sillä vähän kauempaan, eikä nyrkkeilyetäisyydellä, vaan ollaan vähän siinä, tai eikä painietäisyydellä, vaan ollaan vähän siinä välimaastossa, tämmöinen ketjulyöminen niin sanotusti. Onko tuosta kyykistelystä oikeasti niinku hyötyä sit kamppailutilanteessa? Nyt mun täytyy sanoa, että itsellä on tuo Kung Fu jäänyt niin vähäiselle, että en osaa sanoa, mutta sanotaan näin, että kyykistely tai ei, niin sieltä tulee semmoista vauhtia sitä lyöntiä, että kyllä se naamaan sattuu. Kun karatessa ainakin itse kävin joskus
hurjassa nuoruudessani peruskurssi, niin siellä just painotettiin sitä, että pidetään tasapaino koko ajan, jalat koko ajan maassa. Niistä tuo kung fu nyt näyttää aika paljon eroa siitä, että ollaan päkiöllä ja nostetaan vähän jalkaa. Että Kyllä joo, siinä on tietysti paljon kysymys on painonsiirrosta ja niin kuin siirtymistä sivuille ja myöskin hämäyksistä ja tämän tämmöisestä. Että kung fu on aika siitä niin kuin välimaastosta, että ei ihan moderni, mutta ei sitten myöskään ihan tämmöinen perinteinen pudolaji, että myöskin jätkät ihan oikeasti kuitenkin sparraileekin ja kokeilee näitä asioita. Se on oikeastaan se tärkein ero siinä, että kun lähtee toteamaan, että niin sanotusti toimiiko joku tai ei, koska kamppailua voit käyttää ihan myös kuntoilun muodossa. Mulla on kunnioitusta joka ikiselle kamppailuille ja kaikille kamppailujen harrastajille. En mene sanomaan, että tämä on oikein tai tämä on väärin, mutta kyllä mä sen silti sanoisin, että kyllä sitä sparria vaaditaan, jos sä haluat todeta, että toimiiko joku juttu oikeasti tai ei. no sopiiko tämä brassijujutsu ihan kaikenlaisille ihmisille, vai onko siinä jotain lähtötasovaatimuksia? Ei ole minkäännäköisiä lähtötasovaatimuksia, sopii kaiken näköisille ihmisille. Peruskurssitkin meillä on rakennettu sille, että kunto myös lähdetään rakentamaan siitä oletusarvollisesti, että kaveri ei ole tehnyt mitään muuta kuin juonut kaljaa ja syönyt makkaraa viimeiset 10 vuotta. Et siitä me lähdetään menemään eteenpäin. Vilkasit kaveria sinne. eli jos minä vaikka kävelisin ovesta sisään ja sanoisin, että mulla tuli semmoinen into, että mä haluaisin harrastaa, mutta mä oon itse joskus ehkä vuoden 2, joskus ihan naskina harrastanut judoa, mutta ei olisi niinku mitään ongelmaa, että mä pääsisin ihan hyvin mukaan. Ihan hyvin pääsee mukaan kyllä. Sitten lähtee sitä niin kuin, ihan niin sitä teknistä osaamista kuin myöskin kuntoa niin rakentamaan siitä ihan niin kuin nollatasosta lähtee progressiivisesti nousemaan sinne ylöspäin. No onko siinä sitten jotain vyöjärjestelmää tai jotain muita asuvaatimuksia? Alussa ei ole minkäännäköisiä asuvaatimuksia, että me käytetään sitten tätä giitä, eli aika tämmöistä perinteistä otteluasua siinä. Ja vyöthän meillä menee niin, että meillä on valkoinen, sininen, purppura, ruskea ja musta. Eli tämmöisellä vyöjärjestelmällä mennään, ja minkäännäköisiä vaatimuksia ei muuten sitten ole. Että jossain vaiheessa se gii pitää hommata, että mainittavaa vielä tämä lukkopaini, joka käydään ihan pelkästään sortseissa, T-paidassa tai tämmöisessä teknisessä urheilupaidassa, joka on siis kysymys myöskin ihan brassijutsusta, mutta eri varustuksessa. Tähdätään monesti myös siihen, että vapauttelijat meidän salli monesti mieluusti sitten treenaa enemmän näissä kamppeissa. No onko sitten siinä mustalla vyöllä niin erilaisia tasoja, niin kuin monissa muissa kamppailulajeissa on? Joo, kyllä, eli danit löytyy siitä sitten. Onko se miten tappiasti? Löytyy tuonne perustajillaan 10 dania asti, mutta se on ainoastaan perustajille ja sitten 9 dania asti pystyy menemään sitten muut. Kuinka pitkän ajan se sitten vaatii, että pääsee sinne? No siinä on nyt kysymys semmosesta, että kun aletaan puhumaan melkein sanotaan tämmöisistä 7 danin tyypeistä, niin niitä et tuolla kilpakentillä enää näe. Et siitä alkaa olla kysymys sitten on niinku siitä lajin edistämistä muulla tavoin, aktiivisesti treenaamista siihen pisteeseen asti itsensä kehittämisestä, mutta myös siitä tosiaan, että sä oot jollain tapaa osallistunut tähän lajin kehittämiseen ja sen eteenpäin viemiseen. Eli ei ole kysymys siitä, että vaikka sä oot kuin ultimate ninja, niin sulle ei yhtäkkiä tule semmoista, että annetaanpa suoraan tämä punainen vyö tästä näin. Mikä tosiaan mainittavaa 7. danilla tulee sitten puna-musta vyö ja sen jälkeen punainen vyö, jotka laskettakoon mustiksi vyöksi, mutta voi käyttää myös tätä toista väriä siitä. Yleensä sitten kuitenkin näistä brassiystä tämmöiset on niinku kilpailulajeja, niin mutta kunnioitus on tosi tärkeää kamppailulajeissa. Kyllä. Ja jos on henkilö, joka on vähän liian kilpailuhenkinen ja tämmöinen, niin millä tavalla tätä henkilöä niin kuin kohdataan siellä salilla? No sanotaan, itse asiassa yksi tärkeimmistä jutuista, minkä takia itse rakastan kamppailua, niin on se, että siellä on semmoinen pala vanhaa maailmaa, missä kunnioitus on vielä olemassa. Tänä päivänä, kun te luette lehtiä ja puhutaan vaikka tästä opettajan tapauksesta, niin te näette, että ihmisille ei enää ole kunnioitusta toisia kohtaan. Osittain se erittäin kiistanalaista on sanonut, että johtuu siitä, että enää ei pelätä saavansa turpaa. Kaikki menee aina valittamaan kaikesta eteenpäin ja on pelkästään oikeuksia eikä mitään velvollisuuksia, mutta kamppailumaailmassa niin siellä on jokaisella se tieto, että jokaiselle löytyy se nokittaja aina. Kukaan ei ole ihan siellä huipulla. Aina löytyy joku, joka on sua parempi. Ja siitä muodostuu sitten se, että sitä aletaan kunnioittamaan sitä toista tai sitten on pakko lopettaa. Että jos tämmöinen uusi kaveri tulee sinne, joka on vähän turhan kilpailuhimo, niin siellä on aina häntä parempi, häntä edistyneempi, jotka näyttää, että kuolevainen sä olet sinäkin. Ja jossain vaiheessa asettuu se mindsetti sinne päähän, että hetkonen, että
tässä ollaan kaikki tekemässä samaa hommaa yhdessä ja että me tarvii näitä mun treenikavereita ja se, että jos minä autan niitä eteenpäin, niin se auttaa myös mua, koska sit mulla on kovempia vastustajia, joiden kanssa parrata. Niin tällä tapaa se muodostuu sieltä se kunnioitus toista kohtaa. No niin. Elikkä Kerrotko vielä nopeasti, että miten pääsee Stronghold Gymille harjoittelemaan? Pieni mainospuhe loppuun. Kaikista parhaiten sinne pääsee oikeastaan niin, että menee meidän sivuille eli strongholdgym.fi tai oikeastaan aktiivisemmin päivittyvä facebook.com kautta strongholdgym Kuusankoski. Eli some. kiitos. Ja sitä kautta sitten etsimään tietää salille. Joo, ja se oli sitten tämänkertainen Medusa TV-jakso, ja tosiaan seuraava kerta onkin sitten kevään viimeinen. Se on 25.4. taas 2 viikon päästä, ja silloin on vähän semmoinen halpa meininki, että muistellaan vanhoja jaksoja, mutta eikä se ole ihan hauskaa kuitenkin. Vähän niin kuin jakso silloin, kun Simpsonilla loppuu ideat kesken kauden. Ei muuta kuin, vielä on se lyhyt elokuva, mutta studion puolesta morjes. Kiitos. Ei helvetti.